Kyllä mä oon huomannut, että alkoholi on siirtynyt tosi paljon niin kuin kakkoseksi. Jos se on ennen ollut silleen, niin kuin, että alkoholi on ollut syy, että miksi kaverusta tai miksi hengataan, niin nykyään se on niin kuin selvästi toinen kakkonen, että nyt niin kuin pidetään hauskaa ja tälleen näin. Kertoo vähän tässä, että mikä tämä tapahtuma on, missä me nyt ollaan. Craft Beer Apro on apro, jossa sä pääset tutustumaan erikoisoluisiin opiskelijaystävälliseen hintaan. Aprothan on tosi pitkä perinne ja kaukana pitkällä opiskelijakulttuurissa. Että se on sellaista niin kuin yhteistä tekemistä ja niin kuin verkostoitumista. Ja niin kuin, että päästään haalarit päällä luomaan ja kokemaan opiskelijakulttuuria. Tähän näin just niin kuin haluaisin tuoda sen näissä aproissa esille. Sen, että se on se 8 leimaa näillä. Että se on todellakin se tarkoitus maistella ja tutustua näihin paikkoihin. Joo. Eikä pämpätä 25 baaria täysillä läpi. Jep. Mitä jos haluaa olla selvinpäin opiskelijabileissä? Pystyykö silti pitää hauskaa? Totta kai, ehdottomasti. Ei se juominen ole se edellytys tähän hauskanpitoon. Mikä sit on edellytys hauskanpitoon? No se, että on kaikki kaverit mukana ja pidetään yhdessä kivaa. Yes. Todellakin, että mitä mä oon ainakin huomannut, että monessa baarissa ja melkein kaikissa baarissa on se vaihtoehto, että voi ottaa limppari tai muutakin. Että, ja kaikki on ihan ymmärtäväisiä sen suhteen, että pystyy niinku olemaan ihan selvinpäinkin näissä tapahtumissa. Et se on vaan siitä kiinni, että millainen ihminen sä oot. Jos sä tykkäät pitää hauskaa, niin totta kai sä voit olla selvinpäin. Se on asenteestakin. Kyllä. Joo. Pystyy, mutta se opiskelijakulttuuri on aika alkoholikeskeistä silti, että sä osittain jäät siitä niinku meningistä ulos mahdollisesti. Mun mielestä pystyy pitämään, mutta jatkoilleen ehkä lähti silloin alkoholia. Kyllä pystyy. Mä oon itse elävä esimerkki siitä, että pystyy ja en ikinä ole alkoholia. Olen absoluuttisesti. Oot sä nytkin näillä aproilla siis ihan ilman alkoholia? Kyllä, tossa ekarasti mentiin ja siellä mä otin limun vaan. Niin... Joo. Yleensä mä otan veden vaan, mutta välillä voi ottaa limun, niin tulee kaverillekin hyvä fiilis. Okei. Okay. Eli aproilla voi pitää hauskaa myös ilman alkoholia? Ehdottomasti. Kiva kuulla. Me ollaan oltu tosi tarkkoja tässä, kun me ollaan näitä paikkoja valittu tänne, niin ollaan heiltä tosi tarkasti pyydetty, että olisi myös alkoholitonta juomaa tarjolla ja jotain muutakin kuin vesi, koska pelkällä vedellä se on tosi tylsää. No, oot sä itse ollut koskaan raittiina opiskelijabileissä? En. En ole vielä tähän mennessä ollut kertaakaan raittiina opiskelijabileissä. Haluaisitko kokeilla sitä? Haluaisin. Ihan mielelläni haluaisin kokeilla. Oon itse asiassa ollut. Millainen kokemus? Se oli. Mun mielestä oli hauskaa katsoa, kun muut sekoili. Niin. Muistin ainakin jälkeenpäin kaiken, mitä tapahtui. No oon mä joskus jo ollut, mutta yleensä mä oon lähtenyt vähän aikaisemmin kotiin. Kyllä mä joskus jään tanssiinkin, mutta mä en ehkä silleen ihan... Tykkää tanssia selvinpäin. Onko sinulla tänään suunnitelma olla ihan täysin ilman alkoholia? Joo, on. No ei kyllä ole. Ei kyllä oikein. Haluaisitko kokeilla? Kyllä mä oon miettinyt, kun näitä tapahtumia aikaa oli aika paljon, niin sitä voisi niinku kokeilla. Joo. Tällä viikolla itse asiassa teenkin sille. Olen aika monessa opiskelijabileissä ollut ja olen todennut, että se niinku on mahdollista kyllä vetää ilman alkoholia. Joo. Mitä sä sit psyykkaat itses? Niin kun, oot sä silleen, että jee, näkee kavereit, huuhu? Joo, se silleen, niin kun, että mukava päästä kavereitten kavittaa aikaa. Ja tää on oikeesti mukavaa, että jos unohtaa se alkoholin, niin täällä on kaiken näköistä muutakin tehtävä. Että nää näkee uusia tuttavia ja se on niin kun, mun mielestä tosi makeet. Tuntuuko teistä, että se alkoholittomuus on sit, niin kun lisääntynyt tässä viime vuosina? Joo. Kyllä. Osallistukaa myös alkoholittomana. Että se on oikeasti hauskaa. Joo, ja kyllä niitä niin kun, tapahtumia koitetaan siltä kantilta tällä hetkellä tosi paljon kehittää ihan yleisesti. Kyllä. Onko sun mielestä se kulttuuri sit muuttunut tässä viime aikoina, että on enemmän tällaisia raittiita tapahtumia tai suositellaan siihen? Kyllä mä uskon, että se on muuttunut ja varsinkin opiskelijajärjestöt sanoo just sitä, että on niin kuin alkoholittomat tapahtumat niin kuin kaikki, että on mahdollista. Ja aina kysytään, että alkoholitonta versioa, että mun mielestä kulttuuri on muuttunut ja tulee varmaan muuttua niin kuin tulevaisuudessa vielä enemmän. Ja.
No kyllä se on aika monessa tapauksessa huomannut, että on just nimenomaan näitä alkoholittomia versioita muutakin kuin pelkkä vesi. Että myös on ruokaa tullut nähtyä paljon enemmän ja sitten on myös sitten niin kuin erittäisiä non-alkoholikoktaileja tullut myös katsottua. Ne on hauskoja. Mä just niin kuin tutkin noita vanhoja niin kuin tapahtumia, mitä siellä on tehty, niin on se enemmän ollut alkoholikeskeistä. Nykyään sä voit aina suorittaa kaikki tapahtumat just ilman alkoholia. No mä itse sitä sinänsä huomaa mitä ero, koska meillä on niin kuin opiskelun niin kuin alkamisessa asti sanottu, että alkoholit on aina niin kuin, että, tai se on vaihtoehto, että ei ole pakko juoda. Onko se kuitenkin painostettu juomaan opiskelijat? En mä koe sitä, vaikka olisi painostettukin, niin mä oon tosi, tai koen olevan tosi vahva henkilö, että vaikka painostaa, niin en mä lähde sellaisen mukaan. Et mä menen niin oman pään mukana tähän näin hommassa ja se on mulla toiminut. Sitä on tuotu nyt viime aikoina vielä enemmän esiin, että on alkoholittomia, joita ei kiinnosta vaan niin kun mennä juomaan. Ja sitä enemmän on yritetty tuoda sitä niin kun pointtia siinä, että on just niin kun hauskaa ja pidetään ystävien kanssa hauskaa ja päästään nauttimaan opiskelijaelämästä.